Tuli hetki sitten just tällainen tuota postista, kun ostin itselleni ton uuden Letterman Sarket Titani. Eli Letterman Sarket Titani ostin itselleni. Yllättävän nopeasti se tuli aukossa tuo paketti. Katsotaan mitä siellä on. Pistetään nyt tuolla katohan siksi aikaa. Sakset. Aukihan se täältä päästä. Aukihan se ihan mistä päästä tahansa. Joo, täällä. Tämmönen. Tommonen peli. Katsotaan miltä se. Tää on näitä Lettervänin kalliimpia tuotteita mikä oli. Helvetti, se olisi yhdelläkin tautteella niitillä pysynyt. Niin, nyt se aukeaa saksilla, mä en jaksa ruveta nyssää. No. Elikkä nämä, mikä täällä pussissa on, näillä saa niinku tuohon pyöterölle kiinni se. Nämä. Ja tässä on tää itse Letterman. Katsotaan, minkähän mä saisin tämän vähän paremmin pistetty, että näkyis vähän paremmin sitten. Oliko tossa? Pistetään se vähän pitemmälle. Noin. Täällä on tällaiset leuat. Näitä saa vedettyä johtoja poikki kuorittua ja puristeltua. Ja sitten löytyy veitsi. Ja sehän lukitus aukeaa täältä painamalla. Sen veitsen saa takaisin. Katsotaan mikä toisella puolella löytyy. Sitten löytyy viila. Tältä puolella löytyy. Tältä löytyy saha. Mites tästä? Tämän virallista nimeä mä en kyllä tiedä mikä tää on. Tässä on niinku puukko missä on sahan teriä. Jonkin näköinen koukku tuossa päässä. Toi, katsotaan täältä, kun nämä aukaisee. Täältä löytyy. Sakset. Nyt tuli. Ensimmäinen pulma, millä ne saa kiinni, otettua tuonne takaisin. Teikö nehän painaa vaan, eikö se on tossa toi nappi. Täällä päässä on tällainen, mikä pitää painaa. Tässä vanhassa Lettermanissa mulla ei ollutkaan tällaista. Eikä tämä tässä. Tuo onkin hyvempi, se lukitteinen. Toivotetaan nyt nää saa kaikki kerralla helpommin, kun ne on tuossa kaikki kerralla. Ja siinä löytyy. Talttapää. Kestää. Lyödään noin kaksi nyt tänne sisälle. Sakse pois. Ja talttapää pois. Voi vittusi. Siellä löytyy näköjään tämmönen pieni kuusi. Tää on tosi pieni. Talttapää kanssa. Todella pienipäinen talttapää. Katsotaan mitä täällä toisella puolella.
Tässä on talttapää. Tämä talttapää on tällainen, että tämä toimii niin kuin tämmöisenä. Se on irto, eli tästä muuttuu sitten ristipääksi. Että nyt on taas talttapää. Ja siellä on joku muukin vielä. Siinä on pullonaukasia. Ja tämä toimii samalla periaatteella. Tässä on tämmöinen painolipsu. Se lukittee nää tänne näin. Tästä kun painat, se menee uudestaan tonne noin. Nämä on ihan tosi hyvät tuo, mutta se niin kuin yleiskäytössäkin. Mä annan sen vanhan Lettermanin, se Fafe hukkasi johonkin, niin piti tämmönen ostaa. Tämähän olisi ollut, jos tämän ihan kattelin netistä näitä hintoja, niin 189, 199 ja 169. Tässä on huomattavasti halvemmalla itse siitä sen ei enempää, mistä se tuli ostettua. Mutta ihan uusi laite kumminkin on 25 vuoden takuulla. Eikä tällainen. Näkeekö tosta? Kun kysyin noista takuista ja noista, niin missä tänne sisäpuolelle on tehty jonkinnäköinen merkintä, koska tää on valmistettu, mutta... Ja niin joo, tässä on vielä sitten toi mittakin, mitä tuossa näkyy. Tuossa reunassa menee jotenkin se mitta, tätä voi mitatakin, mutta siitä sen enempää en kyllä tiedä, mutta... Elikkä veitsi löytyy. Viila. Saha. Joku ihme veitti tämän nimen, mä en tiedä mikä tää on. Tässä on niinku sahan teriä tässä veitteessä ja koukku päässä. Pihirit löytyy, millä voi kuoria johtoja. Katkaista johtoja, puristaa johtoja. Sitten täältä. Sakset löytyy. Iso talttapää löytyy. Todella pieni talttapää löytyy. Onko tää vaihdettava? On näköjään. Tääkin on näköjään vaihdettava, tää pieni talttapää. Tässä on toisessa päässä on todella pieni ristipää sitten. Tonne vaan kiinni. Nyt siinä on ristipää. Tota äsken huomannutko? Noin. Ehkä tässä oli tää toinen. Tähän me katsottiin, että se iso talttapää. Että täällä toisella puolella löytyi tosiaan nämä iso talttapää, mikä saa vaihdettua ristipääksi käännettyä. Että toi pullonauka siellä löytyi kans tosta. Että tosiaan tässä päätyssä on näissä kulmissa jonkinnäköiset mitat.